hyvää sunnuntai-iltapäivää, hyvät koripalloystävät. Ja tervetuloa tänne Tammelan koululle seuraamaan B-tyttöjen SM-sarjan ottelua, jossa Tampereen pyrinneet vieraana tänään Helsingin NMK Namika. Esitellään kokoonpano. Ensinnäkin Namika pelaa tänään kokoonpanolla. Numero 8, Lasi Ollikainen. Numero 10, Ilona Sukinen. Numero 12, Sara Hakola. Numero 26, Jade Pahjonen. 27, Aleksandra Kauste. 40, Elta Morina. 77, Mainu Sarajärvi. 80, Erika Ilola. 82, Janette Aaltio. 85, Emma Jousila. Ja Annika Vuolentajilla toimivat Teija Santti, Emma Maun ja Hanna Koivinen. Ja Tampereen liitto pelaa tänään koko loppua. Numero 6, Iiriin Mäkinen. Numero 10, Eva Kloski. 14, Mia Lyke. 15, Rosana Korhonen. 19, Sonja Pörkki. 33, apunaan Arttu Kivinen. Ja Namika aloittaa tänään kokoonpanon 8 Ollilainen, 10 Sutinen, 26 Pohjonen, 77 Sarajärvi, 82 Aarnio. Ja Pyrinnön aloituskokoonpano 6 Mäkinen, 14 Rinte, 19 Pölkki, 39 Seppälä ja 57 Pölkki. Ja yleisölle otteluhan on sillä tavalla tutkuttava, että kun katsotaan sarjan taulukkoa, niin kun neljä parasta jatkaa välieriin, niin Namika on siellä 5, 18 pisteellä ja Pyrinnön siellä 4, 20.